Moro! Käydään läpi mun syyskuun tyhjät ja mitä mä oon tykännyt niistä ja aionko ostaa uudestaan. Eli ensimmäisenä, onpa paskasen näköinen, mutta Ritualsin, tää oli limited edition, semmonen kirsikkabaahto. Niin rakastan yli kaiken ja mulla on näitä 3 pulloa. Niin en tarvitse ostaa tällä hetkellä uutta, tai 2 on vielä jäljellä. Ja niin, mä en edes tiedä saaks näitä enää, koska tää on limited edition. Sitten tää Beauty Blenderin tämmönen niinku Beauty Blendereiden putsari, millä mä kans putsaan niinku siis meikkisiveltimiä ja kaikkia tämmösiä. Tästä mä oon tykännyt ihan sika paljon ja oon ostanut monta kertaa ja tuun todennäköisesti ostamaankin. Ja sillä siis putsaantuu paljon paremmin kuin monilla muilla niin kuin tommosilla vastaavilla putsareilla. Ja sitten Fenty Beautyn tää ruskea lineri. Niin oon tykännyt ihan tosi paljon, mutta oon alkanut nyt huomaa, koska tää aluksi tää tuntui niinku semmoiselta tosi niinku et melkein vedenkestävältä, vaikka eihän tää mun mielestä oo, en muista. Mutta kuitenkin niin tuntui semmoiselta, mutta nyt se on alkanut silleen huomaa, että se ei olekaan semmoinen, mitä mä oon ajatellut. Että se kyllä kuluu aika herkästi ja sitä pitää korjailla, jos se himmenee tosi herkästi, kun nämä on näitä tussimuotoisia. Niin näähän himmenee tosi käytössä niin kuin herkästi. Täältä vielä tulee siis, mutta kun tää on näin himmeet verrattuna tohon uuteen, niin olen siis ostanut tämän jo uuden ja oon tykännyt. Et tykännyt, vaikka se nyt ei kestä silleen. Sitten Björn Oxen tää lämpösuojasuihke. No, on se tyhjä. Oon käyttänyt tätä vuosia ja aion ostaa uudestaan. Tykkään, niin tässä on jotenkin niin ihana niin tää tuoksu. Tosi semmonen fressi. Tykkään. Sitten tää on ollut mun tämän vuoden yksi lemppari hajuvesi. Aika basic, joo tiedän. Mutta niin kun, siis tää on ihan älyttömän hyvä. Tykkään tästä tosi paljon ja tää on aivan niin kuin loppu. Mä en tiedä, mä varmaan tänään ehkä saatan mennä ostaa, kun Kiksis on alet. Kannattaa kyllä siltikin tilata netistä, koska tän saa niinku jollain 30 netistä ja sitten kivijalkamyymälöissä on joku 50–70 euroa. Niinku mitä? Mutta joo. Niin Kiksissä on tänään semmoset aleet, niin mä saatan mennä, että hajuvedet on siis aleessa, niin saatan mennä. Sitten, niin, ja siis niin, ostan uudestaan todellakin, siis tämän vuoden lemppari. Sitten Kimchi, Puff Puff Pass. Siis mä käytin tän niin loppuun, että mä revin, kattokaa, siis täällä ei kirjaimellisesti ole yhtään mitään. Mä revin tästä niin kun sen jutun tästä välistä irti. Että mä saan viimeisenkin, ihan viimeisetkin täältä näin. Ja siis oon tykännyt, todellakin ostan uudestaan. Tai siis no, ostin jo. Ja aion ostaa jatkossakin. Tykkään. Siis tää on niin kun tän Huda Beautyn kanssa niin yksi mun lemppari. Silleen, että mä en oikein tiedä. Mä jopa ehkä tykkään enemmän tästä, mitä Huda Beautystä, koska se on vähän semmonen luonnollisempi lopputulos. Mut joo, sit seuraavan Saien Supergel, tämmönen niinku mitä primerina käytän, aion ostaa uudestaan ja olen ostanutkin, missähän se nyt oikein on. Mut joo, oon ostanutkin, mut siis eri sävyssä ja aion ostaa tässä sävyssäkin niinku uudestaan, koska tää on enemmän mun sävy, tämä, mitä sitten se Rose Glow vai Rose Gold, mikä se nyt on. Niin tää on aivan ihana. Täältä ei kerta kaikkiaan tuu mitään. Tuolla on tuonne vakuumipussi, niin kun huomaat, että se on ihan littanaan, niin sieltä ei tuu mitään enää. Ja sitten tää itse asiassa ei oo tyhjä, koska mulla oli tämmönen tyhjä. Siis tää on Fenty Beautyn primeri. Tää Pro Filter, kun tää nyt on. Joo, Soft Matte Pro Filter. Mulla on se edellinen tyhjä, tämä tämmönen. Niin mä kaavin sen niin tyhjäksi, että mä revin nämä kaikki niin korkeat ja välijutut, että mä sain sieltä viimeisetkin pisarat ja kaivettua tuolta ihan pohjalta asti. Eli tykkäsin siitä niin paljon. Ja
niin kuin näette, niin ostin uudestaan ja todennäköisesti tulen ostamaan uudestaan. Haluaisin kyllä lisää primereita, vaikka mulla onkin tämä ja sitten toi, niin minkä mä äsken näytin, noi Saien, niitä on erilaisia. Sitten, no on mulla niinku primereita paljon muitakin, mutta siis semmoisia, mitä mä käytän. Niin sitten on vielä toi, apua muistikatkos, mikä se nyt oikein on. No, semmonen niinku sticky primeri. Elfin primeri. Niin se. Joo. Ja sitten tämä ihonhoidossa, tää Oilalaa, mistä mä oon sanonut monta kertaa, niin siis tämä on jotain niin taivaallista. Siis tää pitää ihan niin hyvää kuntoisena ja siis heti jos mulla tulee finnejä ja muuta, niin sitten kun tätä käyttää, niin ne katoo aika pian. Ja säännöllisesti kun käyttää, niin ei edes tuu silleen niin semmoisia ongelmafinnejä, mitä mulla on ollut. Niin tämä on tosiaan tyhjä. Sen näkee tuolta silleen jännästi sauman välistä. Siellä on semmonen vakuumipussukka kanssa. Että sieltä tulee vikaatkin pisarat. Täältä ei niinku kerta kaikkiaan tuu mitään. Tyhjä. Niin aion ostaa uudestaan ja olen ostanut uudestaan jo tämänkin. Ja niin. Tässä oli mun niinku syyskuun tyhjät, mitä mä oon käyttänyt nyt tässä kuussa loppuu. Ja ei oo kyllä ollut mitään semmoista niinku oikeesti mitä en ostaisi uudestaan.